Sosiaalibarometri on SOSTEn ajankohtaistutkimus, joka selvittää ihmisten hyvinvointia, palveluja ja palvelujärjestelmän tilaa. Ja samalla myös ennakoidaan tulevaa kehitystä. Tavoite on ihmisten kannalta löytää toimivampia ratkaisuja, toimivampia palveluja, vaikuttaa lainsäädäntöön niin, että hyvinvointierot tasaantuu. No, sosiaalibarometri on kiinnostava sen vuoksi, koska me päästään aina ajankohtaisten asioiden äärelle. Ja niitä ovat arvioimassa maan kattavasti eri alojen ammattilaiset sote-palveluista, Kelasta, TE-palveluista. Ensimmäinen sosiaalibarometri tehtiin jo 1991 90-luvun alun suuren laman kynnyksellä. Ja me ollaan toteutettu sitä vuosittain ja nähty, miten nämä hyvinvointipalvelut ja tämä suomalainen hyvinvointipalvelujärjestelmä on muuttunut tässä ajassa.